Jututteko te koskaan ajattelemaan vaikka jossain työnhaussa sitä, että millaisen kuvan te itsestänne annatte? Tai jätättekö te tekemättä jotain siksi, että se ei vaan tunnu omalta? Nimittäin kuulemma työelämässä kannattaisi olla vahva henkilöbrändi. Mutta tarkoittaako se sitä, että mun pitäisi jotenkin muuttaa itseäni? Ja tähän mä halusin jonkun tämän alan asiantuntijan näkemyksen. Ja tämä video on nyt sitten kertomus siitä. Tässä mä yritän tehdä sen niin läpinäkyvästi kuin mä osaan. Kun selaa työelämään ja työnhakuun liittyviä sivuja, niin saa sen käsityksen, että nyt olisi hyvä tehdä itsestään henkilöbrändi. Esim. Headhunttaus käy kuulemma kuumana, joten olisi kai hyvä erottua massasta. Koska tämä asia murehduttaa mua, niin on tullut käymään yritysvalmennusfirma Trainers Housella. Taktiikka on sitä, että... Tuossa ne vetää kuulemma yli 5000 hengelle jotain videoseminaaria siitä, miten ihmiset voisivat olla parempia duunissaan. Mutta en mä oikeastaan tullut kuuntelemaan sitä, vaan kysymään apua tältä tyypiltä, joka just tuossa hiippailee mun selän taakse. Sehän on Sarasvuo Jari. Mies, joka on niin tunnettu valmentamisestaan, että siitä tehtiin leffakin. Mä näytän sulle mun ongelma. Meillä on tämmönen YouTube-kanava kioskilla. Mun ongelma on se, että esimerkiksi noi ilmastouutiset saa joka kerta enemmän näyttökertoja kuin mun videot. Mitä mä voisin tehdä itselleni, että mä menestyisin paremmin? No ensin sun pitää lopettaa toi kilpaileminen. Tossa ei oo järkeä. Sori. Paljon puhutaan siitä, että nyt jos haluat niin menestysuraa, sun pitää olla henkilöbrändi. Onks tää siis niin ihan huuhaata? Tällaista kuitenkin puhutaan tuolla. No on se vähän muovinen tapa nähdä ihminen, joka palvelee toisia ihmisiä. Eli että jos sä vieraannutat itsestäsi ja muista mahdollisimman paljon, niin siitä tulee jotenkin parempaa. En usko. Niin ja tuossa kun netistä luin juttuja tästä aiheesta, niin kyllä myös muut asiantuntijat on ilmeisesti ollut sitä mieltä, että ei sitä omaa identiteettiä kannata väkisin lähteä muokkaamaan, vaan enemmän korostaa niitä omia hyviä puolia, mitkä on jo olemassa. Sitten mua kiinnosti myös se, että kun Jarin coachattavana käy jonkin verran kuitenkin jengiä, niin miten ne tulee tänä päivänä sieltä hakemaan? Mihin ne haluaa sitä apua? Ihmiset kokee, että tämä on niin sekavaa, ahdistavaa, kaoottista tämä aika, että ne pelkää oman pärjäämisensä ja jaksamisensa puolesta. Me tietenkin autetaan niitä arjen raskauttamia ihmisiä uudestaan rakastumaan siihen duuniinsa ja työkaverinsa ja asiakkaaseen, jonka eteen kaikki tehdään. Yhtäkkiä mä huomasin, että tilanne oli mennyt siihen, että mä sain Jarilta haastattelun sijaan esiintymiskoulutusta. Mistä mä oon aina siellä takana vähän silleen, että pitäisikö mun tehdä mun käsillä jotain? Mitä mä tein? Mutta mikä siinä kuin ilmaiseksi saa? Unohda ne kädet. Niin kuin noin. Kaikilla tässä maailmassa on rakkauden kaipuu, myös käsillä. Kädet kaipaa rakkautta. Niin ne kädet haluaa tulla mukaan. Ne tulee tähän näin, soittaa sointuja, eikö niin? No just. Älä esitä ikinä mitään. Okei. Okay. Mut hetkinen, jos itseään ei kannata muokata, niin miksi brändäykseen sitten kehotetaan netin työnhakusivuilla? Mä en puhu mainetta vastaan. Maine on välttämätön asia. Se henkilöbrändi, paitsi että se on tämmöistä konsulttikielistä kaakatusta, niin se henkilöbrändi on musta niinku vieraannuttava ajatus. Sun täytyy tulla vähän vähältä kuuluisaksi siitä, että sulla on kiinnostavia kykyjä. Mut ei mitään keinotekosta siihen väliin. Musta tuntuu, että tämä identiteetin muokkaaminen ei ole vaan urastaan murehtivien huoli, vaan paljon puhutaan myös siitä, miten me rakennetaan kuvaa itsestämme somen kautta. Ja tämähän on nyt sitten sellainen aihe, mitä varmaan aika moni omassa arjessaan pohtii. Mutta mä halusin selvittää, että onko se pelkkää puhetta vai onko se tehty jotain vaikka kyselytutkimusta. Yhdessä tutkimuksessa alle 30-vuotiaista yli 40% piti somea ainakin jokseenkin tärkeänä oman identiteettinsä kannalta. Ja se oli selvästi enemmän kuin sit vanhemmalla porukalla. Tämän tutkimuksen julkaisi Suomen kulttuurirahasto ja ajatuspaja E2 tuossa alkuvuodesta. Noista ajatuspajoista usein sanotaan, että ketkä niitä rahoittaa, niin sanotaan nyt tässäkin, että tuon E2 taustalla on sellainen yhdistys, jossa on jäseninä muun muassa keskustapuolue, ja sitä E2 rahoittaa muun muassa MTK. Mutta sen lisäksi mä törmäsin yhteen lukiolaisilta tehtyyn tutkimukseen, jonka mukaan lukiolaisista vain joka viides tietää, että mitä ne oikein haluaa olla. Eli selvästi oma identiteetti on aika monelta vielä hukassa. Mutta sitten kun tätä lukee tätä tutkimusta, niin käy ilmi myös, että nämä identiteettien märehtivät käyttää myös eniten somea ja on taipuvaisia jäämään siihen koukkuun ja jäämään koukkuun myös kaikkiin digitaalisiin laitteisiin. Mutta sitten koska mä halusin tietää, että olenhan mä varmasti ymmärtänyt ton tuloksen oikein, niin mä soitin sitä hanketta vetäneelle professori Katariina Salmela-Arolle, joka sanoi, että... Kyllä, nimenomaan, just niin. Tämän proffan mukaan näiden somepalveluiden vaikutusta identiteettiin vähän yllättäen ei ole ihan kauheasti tutkittu, mutta kyllä toi esim. Tutkimus viittaa vähän siihen, että ei se ajatus ihan hatusta vedetty ole. Henkilöbrändin rakentamisen voisi tavallaan ajatella tulleen ihmisten arkeen. Mutta palataan vielä Jari, jolta mä halusin kysyä, että eiköhän itse ole tietoisesti muokannut omaa brändiään.
Jos miettii jotain vaikka sisäinen sankarikirjan kantaa, että siinä on härkkä ja voimaa ja sitten siitä mennään niin kuin vuosien vuosien jälkeen tähän niin kuin saunasaarnan lauteilla kyyhöttävään ihmiseen, niin onko siinä kuitenkin nähtävissä jollain tavalla sellaista niin kuin tietoista identiteetin muokkaamista? Ei, molemmat on ollut totta siinä vaiheessa, kun on tehty. Sisäinen sankari on, sen on kirjoittanut 30-vuotias poika. Se oli siis kaipuu johonkin semmoiseen täyttymykselliseen elämään. No sitten tämä saunasaarna, niin paljon on tapahtunut siinä välissä, eikö niin? Ja sitten tulee se vaihe, jossa voimat ei riitä, ja silloin mä juuri eristäydyin tästä työyhteisöstä. Se oli totta silloin. Sitten mulla oli vielä viimeinen murhe, johon mä halusin Jarilta vastauksen. Ja se liittyy tämän meidän Kioskin ja Yle X:n yhteisen FOMO-live-lähetyksen tällaisiin niin kuin loppubileisiin. Tätä jaksoa varten, että meillä on siinä lopussa usein vaikka, että joku biisi soi ja kaikki muut vähän niin kuin bilettään, tanssii siinä. Ja mun intuitio olisi vaan niinku kävellä sit pois. Eli sun sydämes kuiskii ei. Kyllä. Kun joku odotus, semmoinen sosiaalinen paine sanoo, että on nyt sun pitäisi hytkyä. Mun pitäisi hytkyä. Etkä hytky. Se voi olla, että se on Matti sun juttus. Kai se on pakko uskoa, kun Jari Sarasvuokin sen sanoo. Hei, kaikki valmentajat, tulkaa lavalle. Ole oma itsesi. Mulle ei saa olla kiire. Tai älä ainakaan tanssi, jos siltä ei tunnu. Että sellainen kertomus, eli summa summarum, alistunut mielipide näyttää olevan siis se, että itseään ei ehkä kannata vääntää miksikään karikatyyriksi. Ja sen lisäksi on olemassa viitteitä näköjään siitä, että tämä somen merkitys oman identiteetin pohdinnan kannalta on ihan niin kuin olemassa oleva asia. Siinä ne kai oli. Niin by the way, pakko sanoa vielä yksi juttu siitä tutkimuksesta, missä kysyttiin niitä identiteetin kannalta tärkeitä asioita, niin some oli kaikkien vasteen osalta vasta toiseksi viimeisenä asiana. Top kolmasena oli ystävät, kasvuolosuhteet ja perhe. Tällaista tällä kertaa. Kattokaa nyt se FOMO illalla tiistaina. Jos te tykkäätte tällaisista videoista, mitä tää on ja sitten noin muut on, niin tilatkaa tää kanava. Ja nämä videot on myös, tai versioita näistä videoista on myös siinä FOMO Live TV-ohjelmassa, joka tulee Kakkoselta ja Areenasta suorana lähetyksenä tiistai-iltaisin kello 21.00. Siellä näitä aiheita vähän jatketaan muilta kanteilta.